se oli sillä lailla niin kuin ilmiselvä valinta siinä mielessä, että mä olin kuitenkin niin kuin 2 vuotta hänen ryhmässään Kullbergissä ja sitten sitä ennen jo tein hänen kanssaan, kun hän kävi Kansallisballetissa ja Stuttgartin balletissa hän tuli sinne tekemään. Eli se on ehkä sitten näistä niin kuin se kaikista tutuin. Ja mulla on siihen, niin kuin, koska sehän on, se on 2 tunnin mittainen muistaakseni tämä, niin mulla on siihen semmoinen erittäin hyvä soolo, minkä mä oon itse siis tehnyt. Ja se tulee niin kuin mun niin kuin kehomuistista jo sillä lailla, että se on sellainen, ja se ei ole kauhean nopea. Se on semmoinen, mikä mun mielestä on niin kuin todella nappivalinta niin kuin tämmöiselle 2 tunnin sessiolle. Ja se on, siitä tyylistä on niin paljon, niin kuin siitä mä pystyn niin kuin syventämään sitä, niin kuin selittämään sitä sen tyylin vaatimuksista ja mikä on mikä sen lähtökohta on, että se oli ihan ilmiselvä varinta, että yksi workshop tehdään Matseikin. Mutta nämä kaikki workshopit on lähinnä nyt sillä semmoinen niin kuin oman kokemuksen kautta, että mä en lähde mitään isoa esitelmää tekemään näistä koreograafeista, vaan se on enemmän miten mun oma suhde, just näin, mitä mä olen tehnyt, miten mä sen koen ja sitten kuitenkin tunnen esimerkiksi Mats Ekin hyvin.